Olisiko kiva tänään me pelataan Forttin mun kaverin kanssa? Joku äijä sai tätä laittaa siitä. Joo, niin me tällä kertaa. Nää sain myös. Moi! Mä toivon, että nyt tulee duo-kontesti tai 2 duo-kontesti. Entä miten se äijä ei Mä toivon duo ja yksi. Ai eka se duo alas, sit se soolo alas. Tänne tulee ainakin 1 äijä, 2 äijää. Tänne tulee 2 duo ja 1. Juu, 2 duo. 2 duo, 1 duo. 2 joo, 2. Mä näen 4. 2 duo. Mä menin tähän Peetterin vanhaan taloon. Kuusi kokonaan, tietysti. Pärjäät sä? Joo. Ei, 2 Mä ei voi me haastaa. Joo, älä. Anna niitä eka pysyä rauhassa sit vasta niin. Koska mulla ei ole vielä mitään hyvää. Niin, ja en mä yksin sinne kutsata voi. Ainakaan näin aikaisin peliä. Onko se sotimassa? No joo, kun tää tuli haastaa, mulla on shotgun tässä. Tuu tänne. Mä oon tässä Petteri. Jos ne tulee tänne, niin oikeesti meidän on pakko laittaa ne. Sen mä pääsin vielä pakko. Se on tasa. Mennään ylös. Mulla ei sit oo paljon mitään. Mulla olisi jokari vielä 1. Ja sit käyttää sen Tänne. hyväksi. Jos se tulee tosta, niin sprejataan. Mä menen tähän. No, ei. 3, 2. 2, 1. Come on! Tää oli niin hyvä. Maamuta. Mulla ei oo raksaa. G-Pokoni. 87 siihen äijä, ketä se on sprejassa. Sori, mun pitää lähteä. Sulla on niin G-Pokoni. Ota mut kyytiin. Okay. Mä tuun sinne. Mä tuun ottaa sun kyytiin. Päin. Ei! Ajo! Kerkko! Yes, come on. Oh. Oli muuten lähellä. Joo. Se kävi jo liian lähellä. Kaktus. 2. Mä en saa puhua. Siitä. Mennään tonne. Mistä? Ai jäävät. Me tonne laivaan luo. Sielläkin on varmaan joitain. Täällä ei pitäisi olla paljon äijä, koska tää ei oo hirveen yleinen länti. Sitä on nykyaikana ihan surkea länti. Se on sun takaa. Se on meidän takaa. 136. 2-3. Ihan hitolla. Mennään tappas se. Mulla on tasan tarkkaan 0 raksia. Alkaa mulla on vähän. Ei se voi voittaa meitä. Jäi. Yes. Mä haluun näitä jätken raksusta. Kiitos raksusta. Tää on mun. Vedä se mini. Joo. Tää on tänne.
Ei! Ne on vielä pelissä, Eetu. Näytä. Näytä. Anna ne sit takas. Häh? Anna ne sit takas. Joo. Mä haluaisin niin pommittaa kaikki nää. Vai, nyt. No kyllä jos mun inventory on täynnä, mä oon ehkä antanut. Mä voin ehkä. Joo. Se kohtaa. Ei oo kiirettä. Onks sulla nyt noin SMG-ammoa? Ei mulla oo SMG:tä, ota tosta. Oh, kiitos. Sehän käy. Oikeesti, pitäisikö me ottaa tää hotdropiksi? Ok. On aika hyvä. Mun mielestä on ihan sika iso paikka ja täällä on paljon luuttia. Ja sitten Ok, ei tää kaikki kyllä niin sikana, mutta joo. no joo, mutta tää on mun mielestä ihan ok paikka. Ota Geva, kun niillä lähdetään menee. Joo, mulla on 2 flowberry kannas. Oota vähän. Ja katsoo, että onks tää vielä jotain. Ei kun luutataan itse asiassa vielä hetki. Mä menen tohon vähän matkaan. Mä menen kattoo, että näkyy yksi paikka. Mä voin driftailla tällä Gevalla. On tulos. Oot sä tulla hakee? Joo. Tai itse asiassa mä käyn nyt vielä nopea tuolla. Tuu tänne. Tuossa on äijä! Tässä on. Se käy oikeesti se rebootin. Se on pakko. Mä heitti se 146 siihen. Ai jaa. Tyyliin kun äijällä on toi pommituskoneet. Pitäisikö mun vaan purrata nää ihan sikana? En mä tiedä. Mä voin hyppää mokuun, niin purraa sää. Ai jaa, mut varo sit oikeesti noita ei oo. Eikö niihin kun noihin menee SMG-apua? Vai meneekö? Menee joo. Siis, tiedätkö mitä? Mitä? Mä vedin monkkukläsärin tohon, mut se purasit vaan kaiken rikki. Ai ihan vai? Koska me halutaan voittaa. Se on se tarkoitus. Nyt ei oo mikään edit course. Tost hyppy. Vaikka vuodikaan höhtäleistä oikeesti mikään. Hypitää hetki. Tost. Ojoing. Tälle ei voi tulla ikkunasta ulos näköjään. Täällä. Täällä vaan. Oisko tässä jotain? Kaktus. Tuolla tyyppi. Minä. Missä? Tuolla. Markkaa. Tuolla päin. Siellä. Metalliboksissa. Jäi. Yes. Se kyllä liippas aika läheltä. Ai jaa, sama. Tuu tänne. Ota mennään nopeasti vedetään mun flowberrykin. Mennään tänne alas. Mä tiedän, että meidät kuitenkin taas källätään. Luutataan tää vaan nopea ja lähdetään. Ota sit toi flowberry. Tää aukee kohta. Hakataan nää metalliseinät pois. Mä vedän tuon. Mulla on noita 3 varmasti. Nice. Sitten jää medari. Tää aukee kohta. Siitä kun tossa on 1 sekuntia tossa 30. Älä ammu ketään. Siis mulla oli editattu valmiiksi mun siinä, se oli vähän paha, mä meinasin just oikeesti kuolla. Ei mun lähe editä. Avaudu. Tää avautuu Kyllä vähällä. Nyt.
Hän kuitenkin. Kato kun mä tiedän. Mä otan sen oikean puolen. Ota tän. Ei mitään hyvää. Ei mitään hyvää. Ei mitään hyvää. Ei mitään hyvää. Mä haluan tosta strikeri. Ei nyt. Mä oon. Saaks mä tää? Onko pidä vaan. Ei kun mä otan ne dual mic. Tässä sun pislaa jos sä haluat. En mä tarvitse kun mulla on nää. Ah. Nää on kyllä aika ärsyttäviä. Ota mä Ota toi sun markkeri pois, se vähän häiritsee. Mennään tuonne mä menen hakea kaktuksen mukaan, koska mä tarvitsen. Joo, no. Ui saakeli, mä olin lähellä kippaa. Se häiritsee muuta Nitrodromissa. Kun siellä pauhaa musiikkia. Tuolla fighter. Miksi ei muuta? Miksi ei muuta? Onko tää tarpeeksi? Mä en tiedä miksi me ei haeta vaan autoa tuolta Nitrodromista. Miksi ei haeta? Kai me sit haetaan. Vielä kun meillä on aikaa. Lamborghini. Saiko se Lamborghini? Mitä? Tänne! Tai vaan jiittaa. Mennään. Tuotta mut kyyti. Joo, chillaa. Okei. Joo, mä tein ison virheen sit. Onko hirmaa? Älä ota mua kyytiin. Tapeta vaan. Ei kun nyt sä tuut kyytiin. Äsken mä en saanut tulla kyytiin, niin pitää. Oho, tää on supli. Kössi, tää on supli. Se on meidän supli. Jee. Purjetaan. Joku hirmaa näyks. Okei. Otta on digi. Tuossa on sillalla. Ja sitten kuluttaa autorikkoja masiinaa. Demarit on äijällä. Ei hitto, me tammutaan mun nestunsa. Joo, lähetään. En mä pysty lähteä. No joo. Kyllä vähän pysty vaan tekemään näin. Eikä floweri. Ja kumpikin sama aika. Juoksuja alkaa karkuun. Mä vedän mulle nyt floweri sisään. Lähetään tuolla riftille. Tässä on riftei. Mä keksin just 200 ihmistä. Tuu. Joo, mä tuun. Mä kuolin! Se on onks sulla metalliseini? Oh. Hyvä. Ei! Mä en pysty laittamaan. Se on seinä, niin laita rappu. 51. Onko toi auto vähän ärsyttävää? Vittu revaa mut. Ei hitto. Mut se finanssi. Saatko sitä pakkoa? Voinko sä ottaa ne dyyrikit? En mä mitenkään pysty, mutta mä markkaan tätä paikan. Niin me voidaan tulla hakemaan noin. Mä menen tuohon riftiä lähde pakoon. En mä nyt viittii. Mä vedän flowberia ja menen tuohon boottaan. Tuohon ihan viereen tuossa medalliin on sitten. No nopee bootti vaan. Mä pistän kato metalliboksi.
Nopee buutti vaan. Käy hakee sun kamat ja rotetaan vaan jonnekin. Otetaan rifti siitä. Joo. Eihän näin medalle nyt tuu. Lähtekää pois. Anteeksi Kiron. Mua ammutaan. Ei helkutti. Mä oon kuollut yhdestä. Mä kuolin. Mä en legitisti voi enää mitään. Joo, niin. Mä kuitenkin hakea mukaan voimin. Miten ne näkee mut? Miten ne näkee mut? No niin, ja sit ne seuraa mua. Siis oikeesti, mä en jaksaa. Ja sit tässä on vielä äijä. Okei. On se ihan kivaa. Juu, tää pidetään tässä sitten. Tää.